SF Caravan ry kehittyy koko ajan. Mitä uutta on luvassa? Todellakin SF Caravan on kehittymässä, on keskustelua alla sellaista, että muuntautuisimme pikkuhiljaa leirintämatkailujärjestöksi, eikä pelkästään SF Caravan, eli vaunuilijoiden ja autoilijoiden järjestöksi. Se on varmaan tervetullut uudistus, koska eikö se ole totta, että teillä on paljon muitakin asiakkaita? Joo, tänäkin päivänä meihin liittyy sellaisia henkilöitä, jotka eivät ajattelekaan hankkia mitään matkailuvälineitä, mutta meidän edut ovat jo sitä luokkaa, että me olemme mielenkiintoisia. Ihmiset haluaa tulla meille jäseniksi ja me sanomme tietenkin, että tervetuloa. No, minkälaisia nuo jäsenedut sitten ovat? No, ensinnäkin meillä on erittäin hyvä lehti, joka saadaan ilmaiseksi jäsenmaksuun vastaan. Lisäksi meillä on omia alueita, 63 kappaletta. Jokaiselta leiritalueelta saadaan hyvät alennukset. Meillä on lauttamaksusta hienoja alennuksia, polttoaineista ja niin edespäin. Eli jäsenmaksu tulee kuitattua hyvin nopeasti. Niin kuin sanoit, niin jäsenmäärä kehittyy koko ajan. Minkälainen se on tällä hetkellä? No, tarkka vuodenvaihteessa oli 63 773. Tämä on jo 15 vuosi peräjälkeen, kun olemme plussalla. Ja tässä on sellainen jännittävä peilaaminen, kun matkailuautokauppa viime vuonna oli niin sanotusti 32% miinuksella. Ja sitä myöten meille ei pitäisi tulla uusia jäseniä, mutta se tarkoittaa sitä, että me olemme edelleen hyvä järjestö, teemme jotain oikein ja me saamme jäseniä ja ollaan saatu näin kauan. Jos minä haluan nyt liittyä, niin mitenkä se onnistuu ja missä? No, tästä kertaa olemme SF Caravanin osastolla, niin varmaan nopein tapa on heti ottaa meidän tyttöihin kiinni, mutta normaali ihminen, totta kai tänä päivänä internetin kautta. Caravanarit.fi-sivusto ja sieltä jäseneksi liittyminen niin käy kivuttomasti. Ja jäsennumerot tulee 2 viikon sisällä kotiin.